Kaikille tänään pelataan Pick and Slide World Record. Tää on World Record video. Ja lähdetään nyt. Lähtee. Joo, tää on helppo. Mennään tosta. Joo, tosta. Joo, eteenpäin. Vitsi, ei. Miksi nää pelit on tehnyt tämmösiä tuolla? Mä en muista ikinä mihin mun pitää mennä. Treehouse tietenkin tämä. En mä missään vuorella halua asua. Kuka halus asua vuorella? Oh my god. Miksi mä kuolen tossa yleensä? Yleensä mä en. Come on, mene. Kiitos. Burger, tietenkin. On paras. Alkaa ihan helpoista. Nää alkaa vaikea kohta. Mä vikkaan tää. Tää on varmaan hyvä. Ei ollu. Vitsi, mä struggolaan jo tässä. Yes. Come on, mä en muista näitä. Okei. Mä yritän niin nopeasti kuin voin. World Record. Laittakaa tykkäystä videolle. Come on. Vitsi! Football tietenkin. Tosta. Ei tosta. Hyvä, nopea. Fun into room. Okei, tietenkin. Smartest. Joku meni tohon varmaan tohon hennittää veden alle. Birds from Spots come. Tonne. Hyvä, lähtee. Tää menee hyvin. Ups, ei. Tää ei mene hyvin. Ei, nyt mä ihan sekaisin. Kyllä mulla on mahdollisuus vielä vetää tää nopeampaa. Äkkiä. No niin, come on. Tosta. Crispy. Vaikka. Mä otaisin crispy. En mä mitäs tommosta halua. Oh my. Mikä tää on? Wait for. Ei toi. Mä muistan. Come on. Speedrun.
Kyllä tää lähtee. Hyvä. Keskity. Tää on varmaan nopein. Eikä koskaan. No mä haluan nuorin. Kiitos. No come on. Moi exitis, come on. Tää menee hyvin. Mä en tiedä. Olisiko se tää? Joo, se on carrots. Se on niin varmasti porkkanat. Jäädytä mut jo kuolee. No niin, kiitos. Nyt äkkiä spamnaa takaisin. No niin, carrots. No niin, carrots. Ei ollut. Niin, maissi tietenkin, koska sehän on... Et osunut. Kavote. Miksi se sano... Miksi siellä oli Siren Head ja sitten se sanoi koko makoji? Ei piirsi mitään. Noniin. Ja sit se on Squid Game. Noniin, äkkiä vedä. Me vedetään tää kunnon läpi. Tosta. Mä uin. Avatar osaa uida. Worst into... No tietenkin tämä. A bug. Kiitos. Noniin. Tää on helppo. Tuolla. Mene tohon. Ei tohon. Bro. Come on. Yes. Yes. Come on. Täältä. Scary monsters. Zombit on niin paljon takia täältä. Zombi. Se meni oikein. Äkkiä nopeamaan. Tosta. Me ollaan niin nopeet mitä voidaan. Vision. Mikä näistä oli paras? Mä en muista. Se on varmaan toi. Oliko se toi keskimmäinen? Jep. Vision. Tää on helppo Nelson Vision. Tämä muistan keskimmäinen. Tosta. Jes, nyt lähtee. Ei kun on speedrunnaa. Tietenkin swing. Mä en mihinkään slidea haluu. Kiitos. Ei slide voi olla niinku paras. Mene. Niin luja kun voin. What the fight? Tietenkin tämä heittää ne roskikseen. Yes, exitti. Tää ei ole pelin loppu. Mulla on vielä. Ottaa tästä nämä kysymykset. Mä en muista tätä. Toi. Ei ollut Doritos. Mä muistan. Se oli... Ei ollut. Se oli nää. Ei se mitään. Noniin. Tämä ei kun tää oli tää. Yes. Hyvin menee. Tää on helppoa. Best Squid Game character. Mä tiedän nää kaikki. Tämä.
Sanokaa, jos mä joskus vedän tää silmät kiinni. Mä en tiedä. Se on tää tussi. Ei vitsi, ei kun vitsi, tietenkinhän se on toi oikea. Tapahtuuko? Nyt mä tiedän mikä se on. Tämä tietenkin. No kun mä en muista. Pencil. Pencil. Hello. Will you be my friend? Jumala. Pencil. Kiitos, Rick. Mä menin kaikkiin huonoihin. Mä en muista. Tää oli A. Tää on helppo. A. Ei! Miksi tää menee? Mitä tää tekee? Noniin. Hairburger. Hairburger. Hamburger. Noniin äkkiä. Tulla speedrunnataan tää niin nopeesti. Mitä pystytään. Mikä? Tietenkin tää. Mä muistan tän. Yes. Kiitos. Tää oli mikä tää oli? Tää oli tää. Yes. Tässä lopussa lukee, kuinka kauan aikaa mulla menee. Best hat. Oisko se? Mä en tiedä, oisko se tää. Ei se oo tää. No, sit se on varmaan se oikee se. Mä vedän turpaa sulle! Fiau! Baseball cap. Baseball pad. Ei oo. Noni, come on. Mä unohin tän. Noni, come on. Tän mä muistan. Heart eyes. Vaikka se pitäis olla toi nauru tossa itkuna. Come on, äkki, pelaa. Tän mä muistan. A vision. Come on. Yes. Mitä tää meinaa? Onks tää loppu? Yes. Katsotaan aika. Menemmä. Me sanoo don't go. Ja aika meillä on 13 minuuttia ja 37 sekuntia. Tämä oli mun ennätys. Moikka.